Nyt uusille käyttäjille 45 päivää ilmaiseksi e- ja äänikirjapalvelu Nextoria koodilla Ivan Suora linkki tämän videon kuvauskentässä. Sanotaan sitä, että kun ei ole etukäteen kerrottu, että porvarihallitus ei etukäteen kertonut, että se aikoo tehdä tämmöisiä juttuja, tai ainakin joku puolue. Mä en niin ymmärrä, miten niin. Et jos että jos ajattelet, kuinka monta kertaa mä oon sanonut tässä viimeisen kymmenen vuoden aikana, että Tessien yleissitovuus pitää poistaa ja irtisanomissuoja pitää poistaa ja äh, monta niin miljoonaa muuta asiaa. Samalla tavalla tämä heidän poliittinen lakko josta he tällä hetkellä nauttivat, se on aikanaan jonkun eduskunnan ja, mm. ja hallituksen sinne hallitusohjelman kautta heille suotu. Eli se on ihan täsmälleen yhtä iso mandaatti kuin sillä, että se otetaan heiltä pois. Mielestäni vasemmisto on kauhuissaan, kun tavallaan demokraattinen oikeus niin kuin pilataan, kun tavallaan täysin eksplisiittisesti ilmi selvää, että tässä on demokratian ä, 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 tota, tässä ulkoparlamenttisessa niinku mafiatohussa, mitä nyt nähdään. Joo. Hello, hello! Viisasteluklubi siitä viikon alkajaisiksi käyntiin ja täällä ollaan originaala kokoonpanolla miettinen Sammanlahti. Tervehdys. Viisaat mäyräkoirat. Sanoit sanan mäyrä. Oliko tämä. Ei, hyvään tähän. Taas mennään. Mä jotenkin muistan tämän biisin. Mistä se nyt olikaan? Se on lasten laulu klassikkoja. Ai, Kertoo Mauno joka on viisas mäyräkoira. oot mun mielestä esitellyt sen aikaisemminkin täällä. Kyllä, kyllä. Mä ajattelin, että mennään klassikohengessä myös karaoke kulmalla. Kyllä, kyllä. Saadaan sekin alta pois. Tosin, nythän mä tajusin, että me ollaan jätetty sananvapauskorneri kokonaan pois ja se on korvautunut AY-kornerilla, joka tänäänkin. Eli demokratia demokratian kulma, Änäkin. eikö se? Ei, <laughs> Kyllä. Osa, se on tätä vasemmiston tuota, niin, epädemokratian <laughs> kulma. <laughs> Joo, työnteon Joo, mutta siis, eli otetaan tänään esille AKTn Päräyttämät lakot, nehän siis tänään käynnistyy. Sitten... Tarkoitit kai työnvihajien liiton. Niin, siis mä olen miettinyt, voisiko rikkurin korvata sanalla ahkera. Sitä... Se jotenkin kuvaa paremmin sitä. Mutta tässä on tämä demokratia viety äärimmäisen pitkälle, siis AKT, joka edustaa sataman portteja ja vähän kumipyörää. Se on lakossa ja sitten nämä muut SAK-liitot, Tukevat sitten heidän tota, lakkokorvauksia tällä täysin, tai tätä vielä hetken aikaa laillisella täyspoliittisella lakolla. Eli mm. tavallaan niin kuin mahdollisimman paljon tuhoa pkt täysin sivullisille niin kuin vientiyrityksille, mahdollisimman pienellä porukalla ja sitten vielä heidänkin niin kuin kassaa. Ei, ei syödä, koska ja, kerätään kolehtia. Tämä niin. on sitä sitten suomalaista demokratiaa. Joo, ja mahdollisimman vähillä hyödyllä. Käy nyt ihmeessä sen listan läpi, jos se jäi Joo, ei no kesken. siis, tai oikeastaan voidaan kommentoida vaan tähän, näin, kun tuli heti mieleen siis tästä, että tämä, se miten tämä toimii, niin AY-liikkeellähän on pääomatuloista, verovapautus, hmm. eli homista esimerkiksi Kojaamosta aika ison osuuden, ja sieltä tulee valtava määrä pääomatuloja. Ja tällä verovapaalla pääomatulolla rahoitetaan näitä lakkoja, joilla tuhotaan muita hmm, yrityksiä. Dea, ja kyllä. Tämä on siis tämä aivan uskomattoman kierrokuvio. Ja mähän siis tietysti kannatan verovapautta. Siinä ei mitään sellaista hienoa, että joku saa verovapaita tuloja, aivan mahtavaa, mutta se ei oikein käy, että sitten niillä rahoilla haitataan muiden muiden bisnestä. Siis täysin tuhotaan vaan näiden yrittäjien ja, ja omistajien omaa. Tämä ja... yleis, on yleishyödyllisiä. Vissiin tässä on semmoinenkin keikko. Yleishaitallisia. Osa, että... mm. Eli nämä AKT-porukka, ne saa sitten verottomia siirtoja näiltä muilta. Ää, niinku täysin. Tämä on kaikki niinku tämmöinen. Nämä niinku, toisiaan. Et, niin mitä tarvitaan. verottomia siirtoja ei, niin, siis sillä tavalla, että ei AKT-raukkaparkojen kassa kuulu tässä niinku solidaarisuudessa demokraattisessa taistelussa, niin muilta vi liitoilta vipataan kassaa niin kuin, sillä että saadaan tällä pienellä porukalla maksimaalinen tuho niin. on pitkään aikaa mm. ilman sillä että että heidän niin kuin lakko kerätyt verottomatta tota, rahat raha, Tämä ei niin kuin, tuhoudu. Täytyy muistaa, että tämä ei ole pelkästään niin kuin, tämän verovapauden tai näiden veroprivilegioiden tai veroetujen ää, aiheuttamaa. Tämä, tämä tämän, tota, lakkokassojen paisutus ja ammattiyhdistysliikkeen omistus, vaan Iltalehdessä kukahan tämä toimittaja nyt oli, joka kirjoitti eilen vai toisessa päivänä asiasta, mutta siis siellä taustallahan myös se, että et, et, niin Kojaamo, eli entinen VVO, eli entinen joku, en muista mikä, niin on aikanaan perustettu tämmöisen sosiaalisen tai, tai niin halvan asuntotuotannon veturiksi, ja sitä on ruokittu veronmaksajien ä, piikkiin valtiomyöntämillä korkotuilla, ja vuosikymmeniä sitä tasetta on paisutettu, ja sitten kun aika oli kypsä, niin se vietiin ä, pörssiin, eli käytännössä tällä niin kuin yleishyödyllisyyden myös varjolla niin otettiin veronmaksajilta vuosikymmenet tukea näiden, näiden ara rakentamiseen ja arava ja sitten se osakeyhtiö osake yhtiötettiin ja sitten tuota, ammattiyhdistysliike pystyi myymään niitä omistuksia pörssissä. Eli käytännössä yli vuosikymmeniä jatkunut miljardiluokan puhallus niin. ja käytännössä kokonaan AY-liikkeen toimesta. Tässä siis ihmisten pitää nyt ymmärtää, mä tiedän, että tuollakin tälläkin hetkellä on yleisö, että lakko-oikeus kuuluu, demokratia. Kyllä, mutta poliittisen lakon oikeus ei kuulu demokratian. <coughs> tässä siis, täs siis, niin, kuul... haluan täsmentää, että, että, tietysti poliittinen lakkokin sinällään kuuluu, tai poliittiset mielenilmaukset, mutta ei työnantajan äh, tuota, ajalla, tai niin kuin työajalla. Niin, mutta eikä, eikä on poliittinen työehto... lakkoon. Joo, niin, työehtosopimusten työehto ihme... voimassa ollessa. <coughs> sen... Tässä on vielä ihme joku poiminta, että mä... joku sanoi, että Okmetik, jossa on Kai joka vissi on joku... Äh... Alex Tubin niinku tota, niin se on poimittu sinne tavallaan tälle tappolistalle eli tavallaan niin mm. näille, ää, lakon kohteeksi Ihen, koska joku on vaan ollut sitä mieltä että tota, silloin on vähän liikaa oikeista frendejä. Eli sitä menee niin tälle tasolle tämä sekoilu. Kyllä. Eli siellä niin poimitaan käsin näitä vientiyrityksiä, joilla yritetään Aa, saada niin maksimaista tukea Jolla joku kyt kytkös johonkin oikeistolaiseen poliitikkoon. Tämä alkaa olla... Ja niin like edessä ja niin kokkari enää tässä niin. peliä presidentti. No niin, aivan. Mutta siis mä luin taas Hesarista Teemu Muhonen, joka on kyllä hyvä toimittaja. Hän oli toisena kirjoittajana, en nyt muista toista, analyysi tästä, mitä on ulkoparlamentaarinen vaikuttaminen. Hmm. Ja siinä oli ihan oikein, sanottiin, että ulkoparlamentaarista vaikuttamista on Mielenosoitukset ja on lobbaaminen ja on kaikenlainen järjestötoiminta Joka ja on niin on tupettaminen ulkoparlamentaarista kaikki, vaikuttamista. Periaatteessa kyllä. Kaikki se, mikä, millä vaikutetaan ihmisiin eikä suoraan eduskuntaan, niin se, se on ulkoparlamentaarista vaikuttamista. Mutta siinä näytettiin kokonaan niin selit, sanomatta se, että tämä AY-liikkeen ulkoparlamentaarinen vaikuttaminen tuhoaa koko ajan täysin ulkopuolisten mm. ja viattomien mm. ihmisten omaisuutta. Kyllä. Siinä on ero, siinä on ilmiselvä ero siihen, että sä menet tuonne liehuttamaan jotain lippua eduskuntatalon eteen, mm. tai marssit Aleksanterin kadulla, kuin se, että sä tuhoat muiden ihmisten omaisuutta, pääoma, öö, tota, vapautuksen niin. turvi vielä ja, jo, jo, <laughs> ja, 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 ja vielä muiden veroetujen etujen Ja, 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 vero etu ja 40-luvulla perustetun lain var varjolla, jota yritetään vähän niinku muuttaa. Mutta niin. minun mm -hmm. mielestäni, niin vaikka en nyt ehkä itse niin, niin eturintamassa, joskin on toki tätä vertaista käyttänyt AY-mafiasta, mutta tota, mielestäni siellä ammattiyhdistysliikkeessä olisi hyvä miettiä, että miksi tämmöistä vertausta mahdollisesti käytetään. Et jos tämä niin sanottu neuvottelutaktiikka on se, että uh, onpas teillä hyvinvoiva kansantalous siinä, että olisi harmi, jos sille tapahtuisi jotain. Ja, ja tämmöistä täysin poliittista syytten takia. Niin silloin saattaa olla, että joista ihmisistä näyttää vähän siltä, niin kuin se on semmoista mafiamaista toimintaa. Niin. Tässä tietysti täytyy nyt sanoa, mafian erotuksena mafiaan on se, että he toimivat laillisesti. Heillä on tämä laillinen oikeus poliittiseen lakkoon, koska se on joskus Mutta tämä on täydellinen ilen... demonstraatio, miksi niinku tämmöisiä poliittisia lakkoja ei saisi olla. Eli tavallaan tämä on täydellinen demonstraatio, Mutta miksi kyllä, tämä, tämä laki otetaan nyt käyttöön tämä kyllä, kyllä. tämmöistä sekoilua, niin. Että, niin kuin muiden rahoilla enää tapahtu Ja lakko-oikeus on ja pysyy ainoastaan ja, ja ja me nähdään sitten vielä uudestaan ihan tavallisia lakkoja, koska silloin niistäkin tähän poliittisia lakkoja, koska nyt on jo on alkanut se niin kuin että niin. otetaan sitten kaikki joustot pois koko tessistä, kunnes tätä sitten tätä oikeistolaisten kaverit siellä tätä, oppivat sitten kaatamaan hallituksen Jeep. oikealla tavalla. Niin, mm. alle sitä, miksi yleissitoiluus pitäisi purkaa tästä kokonaan. Se että mun mielestä on niin mielenkiintoista nähdä, ammattiyhdistysliike pelaa tätä peliä. Että he tekee tavallaan kaikki ne virheet, mitkä vaan perustelee ne muutokset, mitkä olisi toki pitänyt tehdä jo hirvittävän. <coughs> niin ja sitten että tämä on tavallaan neuvottelun konsepti, kun niinku kun lehdistä ja niinku vasemmista sanoo koko, ajan, että kun ei se Orpon hallitus suostu neuvottelemaan, kun ensin siis tehdään hallitusohjelma, joka on jumalalta niin mun näkökulmasta, niin kaikkien vittu kompromissien niin äitiö niin äiti on mm. Eli ei se nyt ole kovin radikaali. Eli se on tuommoinen niin aika niinku lässytyshomma, jossa tehdään niin pari niin Suomen näkökulmasta niin vähän radikaali radikaali juttu, kuten poliittisten lakko-oikeuksien niin rajaaminen. Ää, ja, niin, niin, niin sitten tota, Tämän niin kuin kompromissien kompromissien päälle tulee vielä joku ulkoperäinen niin klikki sanoo, että nämä kaikki pitää poistaa, niin, nämä kompromissit. Tämä nyt on sitten niin neuvottelua. <laughs> mm. et, niin kuin, jos ette tee, niin pistetään saatana koko kansantalou paskaksi ja vielä niin kuin, tota, sen jälkeen tessikierroksella uudestaan Ei, paskaksi. Niin, eihän tämä ole neuvottelua, vaan kiristämistä. Nimenomaan. Niin, ja sitten tavallaan tässä, kun onpa niin radikaalia tämmöinen niin kuin hallitusohjelma, niin saatu aikaan, niin se pitää sitten niin peruttaa. Niin ja. se on neuvottelua. Ei, niin, et, et, niin kuin, se, mitä kutsutaan neuvotteluyhteiskunnaksi, on ainoastaan on se, että tällä yhdellä, yhdellä porukalla on oikeus keskeyttää, niin kuin panna koko Suomen bruttokansantuote vaikka nollaan, ellei heidän vaatimuksiinsa suostu. Tätä, tätä kutsutaan neuvotteluksi. Joo, tai, <laughs> tai he, joo. Kutsuvat, he niin. siis silloin, Neuvotteluyhteiskunta on mikä sopimusyhteiskunta on? E, Niin, on. Niin, mutta mä silloin kirjoitin tästä AY-retoriikasta varmaan ensimmäisiä, tai ensimmäinen kirjoitus, kun aloitin Liberassa silloin sisältöjohtajana 2019. Ja silloin oli vähän samanlaista, niin Kissahannan veto ja tietenkin niin Sipilä hallitus oli silloin vielä muistaakseni. En ole ihan varma oliko, mutta Anyway. Mutta siis just tämä, että vaikka tämä neuvotteleminen ja sopimusyhteiskunta, niin tahansa siis ammattiyhdistysdemagogiassa, niin, niin että he sa sanovat, että jos demokraattisesti valittu hallitus tekee, säätää lakeja, mikä heillä on perustuslain mukaan suotu tämmöinen mandaatti, ja tietenkin vaali, vaalien mukaan, niin se ei ole neuvottelua, eikä se ole sopimista. Mm. Mutta kun ammattiyhdistysliike esimerkiksi laittaa koko Suomen viennin kiinni te tehdäkseen ulkoparlamentaarista vaikuttamista, niin se on neuvottelua. Tai äh, kun ammattiyhdistysliike äh, tuota, pakottaa, pitää kiinni vä väen yle tessien yleissitovuudesta ja sopii sitten työ, äh, tuota, äh, työnantajajärjestöjen kanssa kaikkien Työntekijöiden päätte yli kabineteissa, että miten tämän rahvaan elämä järjestetään. Samalla tavalla ammattiyhdistysliike ja työmarkkinajärjestöt siis yleisesti on ollut puuttumassa meidän sosiaaliturvajärjestelmää, meidän eläkejärjestelmään. Mulla on aivan täysin mysteeri, että miksi tämmöisille pumpuille on annettu valtaa, joka kuuluu perustuslain mukaan eduskunta. sitä tässä... tässä, että kun tässä, väit tässä, väitetään, että hallitus on tehnyt itsestään työmarkkinaosapuolen, ja hän yhtä hyvin voi sanoa, että AY-liike on tehnyt itsestään poliittisen toimijan. Just niin, on, onko niin, niin, onko, onko kai kui? se, nyt tehnyt itsestään työmarkkinaosapuolen? Jumala, täs siis niinku, niinku niinku tässä siis tämä niin tavallaan viattomia, niin kuin tässä on tykillä, mm -hmm. tykillään tuota, työnantajia, kyllä, et, kyllä, et, kyllä. työrauha. Yeah. Niin, tämä on ihan käsittämätön paskaa. Mutta se, mikä tässä siis AY-liikehän on perustellut muun muassa tätä, että tämä ei ole ikään kuin epädemokraattista tai ulkoparlamentaarista vaikuttamista, koska vaikka kansanedustajat on äänestetty, vaikka siis ihmiset ovat äänestäneet kansanedustajat eduskuntaan, niin hallitusta ei ole muodostettu demokraattisesti eikä hallitusohjelmaa ole laadittu demokraattisesti, koska kansalaiset eivät ole olleet sitä laatimassa, mutta Samalla tavalla tämä heidän poliittinen lakkooikeutensa, josta he tällä hetkellä nauttivat. Se on aikanaan jonkun eduskunnan ja, ja hallituksen ja hallitusohjelman kautta heille suotu, eli se on ihan täsmälleen yhtä iso mandaatti kuin sillä, että se otetaan heiltä pois. Haluatko kaupalliseen yhteistyöhön tämän kanavan kanssa? Ota yhteyttä puopolotube.gmail.com Kyllä. Ja Joo, ja toisaalta ei ole valittu. Viesti, tämä, ei, niin, ja niin, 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 sitten niin, tämä niin, hallitusohjelman kaikkien niin, lässähdyskompromissien niin, äitiö on nyt, niin, tota, vaikka tässä nyt on vähän yritystä oikeasti hallituksella normisuorituksen verrastona. normisuoritukseen verastona. Niin, niin pitäisi niin, sekin vielä validoida siis A yli äh, veto lisäksi, mm. tota, ja poistaa siitä kaiken niin, särmän. Äh, vielä niin, kaikkien niin, mahdollisten tota, kansanedustajien puheisiin vaalikevään, että sanoiko ne jotain muuta kuin mitä nyt ollaan tekemässä. Se, se, on sitten niin, tavallaan kansandemokraattinen tahdo halveksimista, jos sieltä löytyy yksi jamppa, joka sanoo jotain niin kuin eri asiaa, mitä on hallitusohjelmassa. Henki on siis sellainen, että mitään muutosta ei tehdä, ellei niin kuin joka tasolla alas saatana niin kuin, saatu hyväksyntä niille etukäteen, joka tasolta, plus sitten vielä jälkikäteen, niin kyllä, niin. korporaatiolta. Vielä toinen esimerkki tästä ammattiyhdistysliikkeen neuvottelemisesta. Jokainen, joka on, on tota, missään yhteydessä logistiikka ja erityisesti näiden AKT, niin tuota, alaisin, tai työehtosopimusten alla toimiviin yrityksiin ja muihin, niin tietää, että esimerkiksi satamissa on hyvin yleisesti sellainen käytäntö, että jos jossain ää, ää, tuota, satama yrityksessä, satamayrityksessä, ahtajayrityksessä aloittaa työntekijä, joka ei ole liiton, niin AKTn jäsen, niin sitä yritystä uhataan saman tien saarolla, että et, et, et tuota teidän niin kaikki toimet täällä, täällä seisautetaan ja teidän kanssa ei tehdä yhtään mitään yhteistyötä, kunnes kaikki teidän työntekijät on liitossa. Niin. Ja, ja, siinä on sitten, niin yrittäjät joutuu käytännössä niin pakottaa, kaikki jotka operoivat sillä satama-alueella, niin joutuu pakottaa omat työntekijänsä sinne AKT tai jonkun muun liiton mm. uh, tuota, jäseniksi, koska muuten menee yrityksellä tuota, toiminta edelleen. Täytyy, ha, ha. täytyy tuossa sanoa, vaikka tämä on ihan karmeita paskaa, niin Espanjassa oli muutama vuosi sitten, oli sillä, Tota, että ne ää, nostattiin niinku, niiden liksatahtajien liksat 150 tonnia. Ja sitten ne rupesivat katsoa että tämä on niinku, niin kova niinku, rinki, että tota, niillä pitää näillä nykyisillä työntekijöillä olla oikeus omat jälkeläisensä saada ää, jatkamaan niitä kultaisia hommia. Tämä saatiin niinku, vedettyä. Sitten tätä tota, pistettiin koko niinku, maa, maa niinku, seisomaan, että jumalata tämä niinku, paska loppuu. Niin. Että, tota... Mua hovittaa tässä, kun <laughs> okay. dem, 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 Demarithan ylläpitää koko ajan tätä sanomaa, että hallitus on tehnyt itseään työmarkkinaosapuolen, että hallituksen ja eduskunnan ei tule puuttua työmarkkinoihin. Mutta kuitenkin samaan aikaan demarit ajaa tätä siis nelipäiväistä työviikkoa, joka on siis käytännössä 25 prosentin palkankorotus. <tmore> yeah. Että sekä ei ole työmarkkinoihin puuttumista. Sitä voi tehdä, mutta sitten mitään muita asioita työmarkkinoilla ei voi tehdä. hallitus, siellähän oli neuvottelupöydässä niinku niin riippumattomina asiantuntijana kirjoittamassa sen ohjelman, plus hyväksymässä kaikki niinku tota laimeat ehdotukset, mitä sinne tuli. Kyllä, eh. kyllä. Se oli, se oli mielenkiintoinen tosiaan se case. Tämä on nyt siis että ammattiyhdistysliikkeen propaganda, pajassa on käännetty se Marinin hallituksen aikainen sekoilu, niin retorisesti yritetty kääntää väärinpäin, että nyt jotenkin EK ohjailee Orpo johtamaa porvarihallitusta, vaikka erityisesti sovittiin ennen niiden alkua, kaikki sitoutui siihen, että säätytalon pöytiin ei päästetä mitään Toisin kuin Marinin kuin silloin. Niin... Ja siitäkin mä oon kirjoittanut, uh, tuota, muistaakseni Liberan blogin pitkän pätkän, mutta siellä oli kaikkien keskusjärjestöjen, keskeisimpien liittojen uh, propagandistit ja, ja tota, johtoporrasta, niin oli siellä niissä ilmiöpöydissä itse mm. kirjoittamassa sitä hallitusohjelmaa. Ja sitten kun heiltä vielä kysyttiin, että miten näin voi olla, että liiton jäsenet on siellä, niin ne sanoivat, että ei, me ollaan liiton työntekijöitä, kun me ollaan kato niin Tämä hallitusohjelman <laughs> neuvottelu. <laughs> niin ihan siis mie Täällä. Aivan, se on. Mm. mutta se täytyy kyllä sanoa, että kyllä mun mielestä lakko-oikeus pitää säilyttää tietenkin, ja sitä aikanaan kun työehtosopimusneuvotteluissa jälleenpa pamautetaan lakot päälle, niin niillä on kuitenkin se oikeutus, että se kohdistuu työnantajaan, mm. ja työnantajalla on mahdollisuus Nei. silloin vaikuttaa siihen, mm. mutta tässä tapauksessa sillä työnantajalla ei ole mitään mahdollisuuksia. Kyllä. Ja tämä on siis niin, niin pöyristyttävällä tavalla väärin, plus että yleissitovuus on tietenkin Mut väärin. Mutta se on niinku hienoa katsoa lehdistön ja muiden vasemmisten tahojen niinku kiemortelua tässä. Ne, esimerkiksi tuossa tota, Tuomas Peltomäki kirjoitti jostain, niinku, että onhan niillä vuorineuvoksilla kaikki niinku, mahdolliset vaikuttaa. mä sanon, niinku, kuka vittu on ostanut viimeisen on 20 vuoteen yhtään vuorineuvostoja? Eli niinku, valtion niinku, paskatittelit on kiinnostanut Ei. ketään. Tämäkin on tämmöinen myyttinen haamo, että meillä on jotain niinku, vuorineuvoksia vetämässä naruista tämän. Justa, no, just, <laughs> niin, no just, tänään tuli... myytti. Yeah, no just tänään tuli siis Hesarissa oli äh, joku pääluottamusmies oli kertomassa, että äh, et kun vuorineuvos soittaa Orpolli, niin eiköhän se ala liikkua. Tähän, niin, että, et jotenkin, et, et, osa tästä porukasta elää ihan jotakin mustaa. Niin aikaa. Se on niin sitä, vuodesta 1946, josta nämä on kirjoitettu nämä saatana. Niinku sitä, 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 sitä paitsi vaikka olisikin, sitten Orpon hallituksella on yhtenevät <coughs> intressit tämän vuorineuvoksen se <coughs> <koska tos> Mitä <tos> sitten? Niin saa olla. <coughs> niin. Että tämä... siis ihan, ihan yhtä lailla demarit voi, tai siis SAK voi soittaa demaripääministerille ja sanoa, että me halutaan nyt sitä ja tätä mm. ja tota, ja se menee sukkana läpi tuosta ja, vaan. Ja tämä ja ta, ta, mm. on ihmeellistä tämä vollotus, minkä tietenkin niin, että kun vasemmistoliitto ja demaarit ja vielä nyt vihreät ja, ja osittain jopa Kepukin toimii niin ammattiyhdistysliikkeen pulvaanina sitten tässä eduskunnassa ja täysistunnossa. Niin he niin kuin vonkuu siellä sitä samaa mantraa, mitä ammattiyhdistysliike, että no ei vittu, nyt katkes ajatus. No ihan mutta sama, kuitenkin siis mm. samat asiat on tuotu sinne Uh, tuota, täysistunto täysistuntoon. Kaikki se, mitä ammattiyhdistysliike on propagoinut, niin tuo yksi yhteen sinne. Ja sitten, kun sa sanotaan sitä, että kun ei ole etukäteen kerrottu, että porvarihallitus ei etukäteen kertonut, että se aikoo tehdä tämmöisiä juttuja, tai ainakin joku puolue. Mä en niin että miten niin. Että jos ajattelee, että kuinka monta kertaa mä oon sanonut tässä viimeisen kymmenen vuoden aikana, että Tessien yleissitovuus pitää poistaa ja irtisanomissuoja pitää poistaa ja uh, monta niin miljoonaa muuta asiaa. Ja se on aika yleiskokoomuslainen linja. Se on meidän niin osa näistä tuosta meidän puolueohjelmassa ja. Mm. Niin miten ihmeessä he voivat sanoa, että ei kukaan se, Joo, eihän nyt kukaan oikeastaan kokoomusta kiistä, että kokoomus on looginen, mutta persuja kiistetään ja nyt tullaan siis tähän rikka Purraan kohdistuvaan hyökkäykseen, että, koska siellä nyt ei kaikki persut sitten viime keväänä ollut eksvisiittisesti kertomassa tätä hallitusohjelman linjauksia, niin se on jotenkin niinku kansan pettämistä. Kuvitteliko ay oikeasti, että perussuomalaiset saa läpi kaikki juttunsa, mitä Ei, tämä niinku, on, on tämmöistä niinku maskirouka. Te tiedätte, mitä maskirovka tarkoittaa. Siis tämmöistä tota, hämärtämistä tai niinku, no, disinformaatiosta, nyt täälläkin on puhuttu. Mutta siis, että totuus yritetään häivyttää. Mm. Ehkä nykyään sitä kutsutaan kaasun mutta, mutta joka tapauksessa, mitä Neuvostoliitossa tehtiin aktiivisesti, mm. ja mitkä on todella luontaisia aut, autoritäärisille ja niin, totalitaristisille sosialistisille valtioille, että mikä tahansa tosiasia voidaan tämmöisellä jyrkellä propagandakoneistolla mm -hmm. niin kyetä niin niin. muuttaa toisella tavalla. demokratia toimii niin, että neljän vuoden välein äänestetään. Äänestetään ja syntyy jokin hallitus, jolla on oikeus tehdä niitä lakihankkeita, mitä se haluaa. Ja niin. vaikka se ei olisi niistä kertonut omassa kampanjassaan, sillä on edelleen oikeus tehdä ne. Ja äänestäjät sitten neljän vuoden kuluttua arvioi, että no onko ne tyytyväisiä siihen vai eikö no. ne ole. Ja sitten äänestetään no. uudestaan. Niin. Näin se homma menee niin. vaan eteenpäin. Mutta tässä on taas tämä kuolla ollaan kompanolla niin meillä on näitä niinku, äh, orlevillaisia niinku uussanoja. Niin tässä kieritellään taas niitä, että mun mielestä vasemmisto on kauhuissaan, kun tavallaan demokraattinen oikeus niin kuin pilataan. kun tavallaan täysin eksplisiittisesti ilmi selvä että tässä ei on demokratian tota jäljellä tässä ulkoparlamenttisessa niinku mitä nyt nähdään. Juu. Ja sitten tätä, leikkaus, se on ollut semmoinen vasemmiston pyhä sana, että aina kun sanotaan näin, niin kaikki on pitänyt niinku äh, tuota, hypätä. Mm. itketään tässä kun me nyt leikataan, että se on ollut semmoinen niin kuin joka sitten voisi kääntää, että se on niin kansalaisten varojen säästöä. Jostain. Ja me tässä nyt niinku itketään sitten niin Riikka Purra jotain niinku leikkuu lautaa, koska niinku sekin ihana sana, joka oli niin kauhea, että tavallaan niinku poistetaan valtion menoja, niinku on kääntymässä tässä, niinku tässä käsite, maailmassa sitten niinku positiiviseksi sanaksi. Niin. Säästö ja no, leikkaus on niinku hyviä asioita. Että tässä ollaan nyt normalisoimassa valtion talouden tasapainoja. <coughs> ja, jää, ja, jää. ja jää. Käsittämme käsittämme. itketään, että miksi ne nyt sitten tätä sivistys... Tato, valtiovarainministeri Purra käyttää tämmöistä sanaa kuin leikata. se on, on huonoa makua. Jumala Jumalauta mitä niin lässytystä. Ja, siihen sama, ja siihen samaan lässytykseen ei sitten kerrota, että miten tämä jää yli 11 miljardin euroa alijäämä. Säästetään. Niin, Miten, se oikein hoidetaan? ei saa tehdä työmarkkinauudistuksia. Ja niitäkin muuten se AY-mafia niin vastustaa, että ei saa niitäkään tehdä niitä menosäästöjä. Mutta tässähän, tässähän jos katsotaan tuloverolakia, siellä 20 Kaksi pykälän mukaan yhteisö on yleishyödyllinen, jos, mm -hmm. ja nyt seuraavien kohtien pitäisi täyttyä, ay siis on yleishyödyllinen, se toimii yksin omaan ja välittömästi yleiseksi hyväksi aineellisessa, henkisessä, siveellisessä tai yhteiskunnallisessa mielessä. Ta niin, tämä on, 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 on siis yleishaitallista toimintaa, tämä on siis AY-liikkeen jäsenten saavutettujen etujen puolustamista, kyllä, kyllä. mutta yleishaitallista toimintaa, yleisesti Just haitallista touhua. Sitten pitäisi olla tämmöinen kohta, sen toiminta ei kohdistu vain rajoitettuihin henkilöpiireihin. Eikö tämä jo heidän jäsenasioihin? Oikeusvaltio taas tässä? Ja sitten kolmas kohta, se ei tuota toiminnallaan siihen osallisille taloudellista etua Osinkoin. <tuhat> <tuhat> voitto-osuutena, taikka kohtuullista suurempana palkkana tai muuna hyvityksenä. <tuhat> Katotaanko Katsotaanko palkkoja? Katsotaanko <coughs> ja, Jarkko Elorannan palkkoja? Katsotaanko, vilkastaanko paljon. Mitä nää masinointi AKT? Tää on lähemmäs parikymmentä kiloa kuin Jarkko. <coughs> Jarkko Elorannan ja palkko, jos katsotaan tosta noin, niin se on... Mutta Riku Aalto, 280 tonnia vuodessa verotettava tulo. Turja Lehtonen, 200 tonnia vuodessa. Ismo Kokko, vaan 110 tonnia. Missä on Jarkko Eloranto? Tuossa, 230, 240 tonnia vuodessa, eli 20 no niin, tonnia kuukaudessa. Niin, niin, kyllä, pieni joo, mutta siinä ei minä kyllä, mun kannatan sitä ihmisellä, on hyvät tulot. Antaa mennä vaan mitä sormat palkat, sen parempaa, hieno homma, mutta ei mm. niin, että tuhotaan muita. No tällä ei, ja tuotaan, siis eihän niin. noista kolmesta kohdasta täytyy. Kyllähän siis ei. kaikkihan tietää, tämä on vanha juttu, tämä niinku ammattihystysliikkeen, niinku yleisesti vaikka työmarkkinajärjestöjen yleissitovuuden statuksen purkaminen, ja mun mielestä... Niinku et kun tämä on näin ilmiselvää, selvä. Mm -hmm. niin mitä tässä nyt saatana jahkaillaan enää? Et ei muuta kuin niin pois vaan. Nyt, nyt sitten tota, tätä... No todennäköisesti nämä poliittiset lakot nyt äh, rajoittuu tämän hallituksen ehdotuksen mukaan. Ei tässä nyt olisi niin mitään järkeä niin tota, so jälkeen että niitä nyt sitten tavallaan palata siihen status -kuohan. että Poliittiset lakot onkin täysin sallittuja. Niin kuin, tota, eikä se, mennä, eikä se mitenkään voi ikinä Ää, tulla. Mutta sitten syksyllä tulee tessikierros, niin nyt siihen on jo uhkailtu sillä, että no, me ei enää niin kuin näissä työehtosopimuksissa tota, tai ammattiyhdistysliike halua sallia minkälaisia joustoja, koska ellei me ei niin saada luottamus miehen kautta manageerata sitä ja tavallaan liittoihin kuulumattomat tai työnantajat, Jää, siis järjestäytymät koko. yritykset, niin tota, ei saa mitään niistä anyway. Mm. Ja jos ne, niille tulisi pienikin mahdollisuus liittoihin kuulumattomilla työnantajilla ja työntekijöillä tätä joustaa yhtään mistään, niin me poistetaan sitten omiltaankin tämä liikkumapara. Mutta tämähän me... johtaa loogisesti siihen, että ei kannata... Työnantaja ja työntekijöidenkään niin olla järjestäytynyt, koska tätä, jos ei siellä mitään varjoita tuu niin sen sä saat tätä, sitten tätä yhtään mihinkään. Sä saat vielä sopia sitten sen päälle. Ja niin. niin ja siitähän seuraa lopulta yleissitomuuden poistuminen. Kun Paitsi, työn, että niin, meillä on tämmöinen niin. Niin yleissitomuuden ää, vahvistamislautakunta, joka joo. on niin mystinen korporaation porukka, joka päättää, että missä vaiheessa yleissitovuus ei enää sidokkaan. Ja se ei ole 50 pinnaa, vaan se on tämän komitean päätös. Niin, siellä, on niin jota, monta, siellä on monta alaa, jossa on alle 50 pinnaa, mutta tämä kyllä, komitea kyllä, on päättää suuressa viisaudessa ulkoparlamentaarisessa <coughs> älykkyydessä. <tos> että kyllä se on niinku kansakunnan etu vielä sitoa tämä vähemmistön tyrannia. Se mm. kato, siinä voidaan aina käyttää <coughs> tätä oikeusjargonista tuttua termiä tosiasiallinen. Ja Eli kuka, tässä on tosiasiallinen yleissitovuus kyllä toteutuu. Niinku demokratia, demokratian muotoa on ikinä siellä lehdistössä tutkinut, että mikä tämä klikki on, jolloin on annettu tämmöinen oikeus. Se on hyvä kuka äänestä sinne ainakaan. Joku porukka vaan päättää, että nyt täällä saatetaan Yleisitavuus pätee. Joo. Ja, että tato, yeah. ja mä, mun, mun mielestä olisi myös hirveän kiva, jos, jos media ottaisi joskus hampaisiinsa näitä, näitä vasemmiston agitaattoreita ja nyt tässä tapauksessa näitä ammattiyhdistysliikkeen johtajia, mm. että he niin kirkkaan silmin väittää mediassa ja, ja omassa liittopropagandassa ja kaikessa, että, mm. että hallituksen päätöksillä niin sallitaan kolme euron palkat tänne mm. Suomeen. Niin. Se ei pijää, niin yksiselitteisesti se ei pidä paikkansa, mutta näitä ei ikinä veetä. Mm. Jos mä väittäisin, tekisi yhtä räikeen, niin. Valheen laittasi julkiseksi, no, mutta köli alta ihan salavan no, nopeasti. Tässähän siis sehän menee sillä tavalla, että jos kerran tämä kolmen euron palkka olisi mahdollinen, niin se olisi mahdollinen jo nyt. Eli tämä hallituksen lakimuutos ei mahdollista sitä yhtään sen enempää kuin se mm. nyt jo on mahdollista, koska tällä hetkellä esimerkiksi 20 pinnaa työntekijöistä kuuluu ei yleissitouvuuden piiriin, noin suurin piirtein 10-20 mm. pinnaa, niillä aloilla on mahdollista sopia palkoista ihan mitä tahansa. Niin. Ja siellä voidaan sopia vaikka... 10 sentin tuntipalkkaus suvitta yeah, yeah. Ja se, se sama logiikka pätee myös jatkossa. Yeah, ja tässä on myös niin kuin, kaksi sellaista nyanssia, mistä ei ole tietenkään niin kuin, puhuttu julkisesti, koska media ei tässä asiassa tee työtä. Niin on, toinen on se, että siis meidän sosiaaliturva on niin paljon parempi kuin joku 3 euron tuntipalkka. Että ei ole tietenkään järkeä lähteä ylipäätään mm. sillä hinnalla mihinkään. Ja toisekseen niin. E jos puhutaan niin Itä-Euroopasta, josta meillä on tullut paljon rakennustyöläisiä tai puhutaan jopa niin Kaakkois-Aasiasta, josta meillä on tullut marjanpoimijoita ja sairaanhoitajia ja, kaik sairaanhoita ja kaikkea muita. Miksi ihmeessä sieltä lähettäisiin kolmen euron tuntipalkan perässä toiselle puolelle maailmaa, kun sä saat sen niin melkein mistä tahansa muualta saat paremman? Et niin kuin, et jopa niin kuin nämä nyanssit, siis huolimatta siitä, että koko juttu ei ole niin totta, mitä nämä ay levittää, mm. niin tässä ei ole myöskään loogisesti niin. mitään jäänyt. Mä haluan vielä sanoa että ihmiset ymmärtää tämän, eli määritellään minimipalkka, käytännössä minimipalkka mm. määritellään siellä, ja jotta Tämän kolmen euron tuntipalkan todella voisi maksaa, niin silloin työehtosopimuksessa pitäisi suostua siihen, mm. että kolme euroa on alin palkka, joka voidaan maksaa. No, suostuuko AY-liike siellä työehtosopimusneuvotteluissa siihen, että kirjataan kolme euroa sinne Tessiin minimipalkaksi? Ei tietenkään sen enempää kuin se on tähänkään saakka siihen suostunut. Mm. Ja ainoastaan ne alat, jotka on Tessin ulkopuolella, voisi edes teoriassa maksaa sitä kolmen euron tuntipalkkaa, mutta me nähdään, että niin ei tapahdu nytkään niillä Taloilla, mm. jo, joihin yleissitovuus ei tällä hetkellä Tee. velvoita. Et sä saa työvoimaa samalla niin, paljon, niin. se on ihan niin yhtä tyhjän kanssa. Se Mutta nemmin. tämä valehtelu, koska siis tätä käytännössähän tämä AY-liike on niin vasemmiston jatke, mutta ne ei ole eduskunnassa, eduskunnassa ei saa valehdella, mutta siinä eduskunnan ulkopuolella, ulkopuolella on saa vissiin valehdella, ilman kyllä että se kukaan on. haastaa. Niin silloin tavalla nämä poliitikot ei joudu usein, kun heidän proksit siellä niin heittelee tämmöisiä niin valheita, jotka kaikki nielee ja jakaa. Mm. Ja, tata, ja vetää kyllä... totuutena, paitsi Ivan Puopololla ei hienoa tätä ammattiyhdistysliikkeen niin 13 valhetta, Haluatko kaupalliseen yhteistyöhön tämän kanavan? kanssa. Ota yhteyttä puopolo.tube@gmail.com. Niin, mutta kyllä, kyllä, kyllä <tuh> tota, poliitikkokin saa valehdella, hän ei vaan saa valehdella eduskunnassa. Tai eduskunnalle itse asiassa, Saako itse asiassa, eduskunnassa lainata valhetta? Varmaan niin ministeri... Esimerkiksi mä... oli, kuoli tämä... Tätä... Ruotsin malli, jossa olikin, joku oli valopää, oli niinku tota niin valehdellut, niin sitten kyllä siellä joku kansanedustaja niin. siteerasi sitä niin emeritusprofessorin valheita. eli, kai, eli, se ka, onnistui. Kyllä tämä on jatko jatkovalehtelu. Eli, eli niin, niin tämä, tämä yle, yle, lehdistön yleinen Joo, taktiikka, että, että veroaste niin laskee vääjäämättä, sanoi siksten Korkman kaksi vuotta sitten, joten minäkin voin sitten sanoa, että Joo, ja, ja, kaikki kansantaloustieteilijät ovat sitä mieltä, että veroaste laskee vääjäämättä. Ja kyllä, kyllä eduskunnassakin saa valehdella ainoastaan ministeriä ei saa valehdella. Nee. Tai ja saahan ministerikin valehdasta vaan äänestetään. laidata <tosti> no <tosti> niin, mu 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 siis, <tosti> niin, mutta tässä on, tässä on tosiaan niin ne nyanssierot, että, että totta kai, niin että jos sä annat väärää tietoa eduskunnalle, niin, niin sillä on niin omat seurauksensa, mutta eihän kansanedustajakin, en mä voi mennä sanoa tonne ihan mm. mitä tahansa ja olettaa, ettei media puuttu siihen, jos mä niin ihan vaan veän niin täysin rimaalta. ja, ja, mm. ja niin yritän valehdella no, ihmisille. Kyllä, Matias Mäkynen sanoi A-studiossa, että en mä sitä sanonutkaan, hän, Mä sanon, hän, sanoin, että jos joku joo, oikeastaan poliitikko. Mutta Matias Mäkynen sanoi A-studiossa, että tämä irtisanomissuoja tulee olemaan Pohjoismaiden huonoin. Ihan, tätä tämän tämän ihan niin. tätä Tanskassa ei yritä ollenkaan. Sen jää jotain jäljellä. Eli niin. asiallinen syy. Niin. hän, hän siis to, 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 toisti tämän Ylellä ja hän kyllä. toisti sen Maikkarilla. Toisti, mm, niin, niin, niin. Minä korjasin se kyllä Maikkarilla. Niin. No, mutta no, ei mä, se mä... Matiasta häirinnä, kun ei, hän sanoi, että koko kokonaisuus ratkaisee. niin, kun Matias sanoi siihen, mä sanoin, että kun hän sanoi, että tulee olemaan huonoa, mä sanoin, että tähän ei ihan pidä paikkansa, koska Tanskassa ei ole irtisanomissuojaa ollenkaan. Niin Mäkynen sanoi siihen, että joo, mutta siellä on parempi ansios sidonnainen. <py67> <täımızı ihan va Mechanilla> <so premiers> Lyhyempi. <Means esh> on. Ja, mut, joo, mutta tässä voisi ehkä poliittista seurauksista hy hypätä tässä. Eli, te, tata, <šsipu> ennen, kuin mennään niin. siihen, ennen kuin mennään siihen, niin mä en malta olla nostamatta. Tässähän tuli siis viikonlopun aikana tuli, kaksi kii. juttua uh, meikäläistä. Toinen liittyen näihin eläkkeisiin, kun Yle kysyi, uh, tota, et、hiç, että pitäisikö eläkkeet olla niin mahdollisesti leikkausten piirissä. Ei mennä siihen, mutta siis mullehan, ainakin vastusti. Mm, mutta mullehan siis vuodettiin tämä, tämä AKTn, äh, lakkosopimus äh, jo ennen kuin se julkistettiin, ja mä tööttäsin sen äh, Twitterin, ja itse asiassa vähän ihmettelinkin, ettei siitä äh, tota, lö, niin tullut mitään, mutta siitä jostain syystä nousi sitten niin lauantaina sitten kohu. Ja Muhosen Teemu just Hesarista teki sitä sitten juttua ja oli Ismo Kokko AKTsta haastatellut ja Ismohan sitten veti kaikki nämä perusjarkonit, että EK ohjailee hallitusta ja hallitus on EK on nuorassa, ja osoittaa vaan sitä tätä ja tuota houreita. Ja, ja tuota, mä en tietenkään niin lähettä paljasta eikä paljastanut äh, tuota Hesarillekaan mutta noin yleisenä, äh, niinku mielenkiintoisena on esimerkiksi se, että viime joulukuussa AKT, siis liiton työntekijät, niinku marssitoimistolta marssi toimistolta ulos vastustaakseen huonoa työilmapiiriä, mikä siellä on. Ja ehkä niinku semmoisena terveisenä vaan sinne Ismolle ja, ja teollisuus, anteeksi AKT-johtoon, että et tota kaikki ei johu aina ek kaikki paha mitä he Niin heidän omissa piireissään mm. on siis tota, jonkunlaista <coughs> se, ei, eihän, <coughs> ethän se mikään pörssiyhtiö, että eihän tässä mitään satana sisäpiiritietoa, joka niin vaikuttaa markkinoihin. Että tota, niin. no mutta <coughs> siis kyllä mä, kyllä mä niin. ymmärrän tavallaan sen, että kun työmarkkinajärjestöt, että heillä täytyy olla joku keskinäinen luottamus, jotta sitten se neuvotteleminen ja sopiminen voi niin kuin tapahtua, mm. mutta en mä niin tiedä, mikä ihmeen intressi EKlla olisi ollut hämmentää tämmöistä keissiä. Mm. Joo, mutta olisiko meidän AY-korneri tässä, tähän meni siis puoli tuntia no, niin. näköjään, että seuraava... pamahti seuraava... tähän kärkeen. Ja niin että voisi hypätä ollut. siihen seuraavaan eli, tätä, eli, poliittiset seuraukset, eli tota, puoluejohtaja ja varapuheenjohtaja tota pelissä. Eli tota, nythän tämä velkaviisikko, Suomen hallitus, paitsi HB on mielestä, ja sen et, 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 pelastuskirja, jota ei ikinä julkaistu mielestä, niin, niin kaikki ovat kärsineet poliittisen tata, tappion, eli ovat potkittu ä, puolueensa johtotehtävästä pois. Tai ainakin, ainakin tota, heidän puolueidensa kannatus on sukeltanut niin, niin. että ovat niin. vetäneet ei, ei vasemmistoliitto, eikö niiden? Ku... Ei, siis toi on lähdössä Euroopan parlamenttiin niin juunalla. On, on lähdössä, mutta en mä usko, että se johtuu kannatuksen No kyllä ne ku... menetti niinku, tota, vaalipiirejä, joita ne ei tule ikinä takaisin. Niin. Eli ne menetti, niin. tota, tai Sanna Marin otti heiltä pois sen verran ääniä, että ne niin. menetti kansanedustajia. Niin, no, joo. no, mutta niin tai näin, niin joka ikinen tästä niinku, ihmehallituksesta, ja heidän hallitusohjelman, jos olisi pitänyt vielä niin kuin AY-pamppujen tota, äh, kamman alle vielä pistää läpivallastukseen, niin tota, ei jumalaita jäänyt niinku, yhtään mitään muutosta niinku, niin. jäljelle. Paitsi se, että, tota, saatanallinen tota, 40 miljardin velkavuori. Niin, tota, kaikki nämä on niin kuin, saanut poliittisesti kärsiä. Sinne on tulossa kaikille, paitsi Kepulle, ää, niin kuin heikompia vaihtoehtoja tilalle. Ja tota, kyllä tämä nyt näyttää aika, että et, niin orpo tässä, joka tuntuu olevan... Tota, heikko ihminen niin tota median mielestä vielä pari vuotta sitten, ja tota, niin on vetämässä täyden jackpotin, että ainoastaan kokoomus on niin kuin täysin tätä, ää, vahvoilla tässä. Niin, mm. mutta tässähän siis, tämähän menee sillä että jos vasemmisto kärsii vaaleissa ison vaalitappion, niin heillä on aina ollut sitten tämä just poliittisten lakkojen oikeus siellä jatkeen, että no ei se mitään, me voidaan mm. aina pitää näistä eduista kiinni juuri tämän pelotteen mm. vuoksi. Ja nyt kun sitäkin ollaan viemässä pois, niin se tos, siitä tosiaan seuraus on se, että silloin kun vasemmisto kärsii, Tappion, niin silloin myöskin se näkyy jollain tavalla ihan oikeasti kyllä, muutoksina kyllä. yhteiskunnassa. Mm. No to, toki voi sitten ajatella, että on, onko tämä näille johtajille vain vaan imagollinen tappio, että tulothan toisaalta saattaa nousta. Että Marin oli oma elämänsä ilmastososialisti, ylijumala ja... ja tota, maailman paras pääministeri ja saman tien kun tuli vaalitappio, niin keräs ja kampsut ja lähti lentää yksityislentokoneella ympäri maailmaa. Et en mä niinku, ja, ja ei olet, tavallaan niinku kaikki periaatteet ja, ainakin ja. meni siinä tapauksessa, mutta sitä mä en tiedä. Se oli kun e reunalta tippu 50 tonnia urpilaisillekin. Niin niin, niin. pikku lunnaat siihen niinku maksettu. Mut sitten, jännä nähdä, mitä, mitä tuota Saarikon keississä tapahtuu. Että varmaan, jos pitäisi arvata, niin, niin Kaikkonen on seuraava Kepun, Kepun tuota puheenjohtaja. Ja, ja ja nähdä saako se ryhtiä ja... siihen hommaan. Kepuhan täysin tuuliajolla, eikä ne tuolla salissa tiedä itsekään, että mitä no, mutta kyllä, Mun mielestä on... siis tavallaan nyt tavallaan tämä tota, inhahaju on puhdistettu. Siis se oli vähän epäreilua Saarikolle, ei se nyt ihan täysvassari ollut, mutta tämä Kanki Kaikkonen ja Petri Roininen siinä varapuheenjohtajana, niin kyllä ne niin kuin Sipilän linjoilla sen kääntää. Ja tätä muuten oli siis tätä mediassa näissä meidän tätä, tämmöisessä poliittisessa podcasteista, kun oli jossain ollut tota kahden pinnan tota Kepun kahon pinnan niin persu, äh, lasku niin ei selitetty puheenjohtaja äh, fressauksella vaan niin kuin tällä helvetin AY-sekoilulla, että tämä olisi mukaan vaikuttamassa, vaikka se ilmiselvä niin mun mielestä äh, kannatuksen nousu Kepussa, että nyt niin kuin, tavallaan äh, ihmiset näkee, että sinne tulee taas ihmisiä niin kuin tämän niin kuin, äh, pitkän harha-reissun jälkeen. Eli mun mielestä Kepu tulee kyllä niin kuin, toipumaan tästä. Tämä on niin kuin, mun vahva teoria. Okay. Niin. Mä, mä, mm. mä, epäilen, että, että ehkä saatetaan palata, pa, palata niinkö tähän, joka oli joitain vuosia sitten tavallaan niinkö neljän niin sanotusti suuren. Siis dynaami... palaa johonkin 13 pinnaa. Niin, no joo, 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 <laughs> niin, no joo te, just, just, näin. Mutta sitten tuota, vihreät, Ohisalo lähti ja, ja vihreillä on jo, joku puheenjohtaja, en mä tiedä. Ja sitten tuota, Andersson kun lähtee nyt Eurooppaan ja hän mm. varmaan sitten pääsee, niin tuota, jännä nähdä, että kuka sieltä sitten tulee, varmaan on moni veikkaa, mutta perinteisestihan, tai niin kuin viimeiset, jos ajattelee Arhimäkeä ja mm -hmm. Andersonia, niin molemmat on tullut tavallaan suoraan ää, nuorisoliiton, mm -hmm. melkein suoraan nuorisoliiton johdosta sitten tämmöisenä tulevaisuuden toivona. Että mä siis toivon, että sieltä tulisi joku näistä viimeisistä vasemmiston nuorten puheenjohtajista, koska nehän on siis ihan täysiä kommunisteja kaikki, niin, niin tulisi vielä sotkentohomma. Et siinä nyt saattaisi, että sitten tulee jotakin mm tai tulee valumaan tuonne tuota demareihin tai, tai vihreyttä Niin ja Li Andersson on ollut vaan niin todella hyvä niin retorisesti, että, että, joka tapauksessa tulee laskea, vaikka tulisikin mm. niin joku maltillisempi tyyppi ää, niin. sinne. Niin kyllä niin tässä, ja vassarit menetti niin ne muutamat tätä, vaalipiirit, jota ne ei tule samaan takaisin vaalimatematiikan vuoksi. Mm. Mutta mut tota, sitten jos mietitään muita, RKP, no RKP, RKP no. tulee, siellä on tota, tämä vasemmisto kuplassa hengaamisen synti niin tavallaan puhdistuu, kuka sinne tulekaan johtoon, tulee saman samanlaisen boostin kuin tota, keskusta, mm. eli tavallaan tästä oikeustosiitymästä. Kuka se on eli RKP varaa äh, puheenjohtaja, onko meillä mitään kerran? Arle Kreutz, se on. Niin, on tämä... Tota, äh, Otto, Otto Andersson on ei... ainakin vetänyt hyvin tuolla eli, eli, jos jompikumpi näistä voittaa, niin kyllä nyt oikeille menee ja mm. lopettaa tämän niin kuin, totan mm. vierkupla ja tavallaan okei okay, se tarkoittaa sitten että ne palaa sinne niin kuin viiteen kuuteen pinnaan. Tota, no sitten kristillisellä ei ongelmaa sarjassa hän on niin kuin vahva mm. ministeri tota, en näe niin hänen hänen asemansa uhattuna Demarit on ollut jossain kyyrypiilossa tässä niin koko ajan, että mä en yhtään avausta nähnyt heiltä puoleen niin vuoteen mistään. RKP on täydellinen. No, no onhan heillä siis kaikki se, mitä Hakaniemestä tulee, niin he Niin, mutta tavallaan yksin. nämä poliitikot ja johtajat niin kuta, ei osallistu mihinkään keskustelun missään tietysti. tasolla. Ei, niin, mutta kyllähän toi RKP ei semmoiskaan, että siitä tulee oikeistopuolue, vaan se jatkaa kameleonttipuolueen, että se on sekä oikeisto- että vasemmistopuolue, sille käy aina kaikki. Niin, mutta tavallaan tämä menneisyyden puhan, siis punavihreän mm. kuplahallituksen synti, se on niinku niin. hirveä taakka, niin se poistuu, ja se on niinku niin. puhdistavaa. Mm. Joo, joo, joo. Kyllä, ja on, on, se on, kyllä, kyllä, mutta toisaalta kyllä ne tässä oikeistohallituksessakin, se on se puoli, joka siellä venkoilee. Niin, se niin se koska on ne on sen se, edellisen ku... niinku, tota, sekoilun niinku, vankea. mutta sitten kun sinne tulee uusi tyyppi, niin ne voi ottaa breikin niin. sieltä, niin toisaalta on tos, tekemään tos, niinku, järkevää politiikkaa. Tietenkin tässä meidän parlamentaarisessa järjestelmässä, niin jokainen puolue tavallaan venkoilee aina syystä tai toisesta, aina kun sovitaan jostain asiosta, niin intressit on risteävät todennäköisesti ja niistä sitten täytyy mm. sopia. Et en mä sillä tavalla niinkö, katso hur sitä hurjana syntinä, mutta mä väitän, että et huolimatta siitä, että RKP ja varmaan KDkin pysyy tämmöisinä kameleonttipuolueina, uh, huolimatta siitä, kuka siellä on johdossa, niin, niin kyllä siellä puheenjohtajalla on merkittävä vaikutus siihen, että mihin suuntaan siellä venkoillaan mm. sitten lopulta. Niin. Ja se vaikuttaa taas sitten hallitusohjelmien kokonaisuuteen. Mm. Se tulee tulevaisuudessa. Ihan mun mielestä kilttiä heiltä, että ne tavallaan, kyllähän hän on RKP, niin tota, presidentti yhtään ei lähtenyt kampittaa omalla ehdokkaalla, mm. että tavallaan saivat siitä pienen voiton tässä. mutta sitten kokkarit, niin Elina Valtonen ilmoitti, että ei lähde haastaa varapuheenjohtajaksi, olisiko sulla terä kiinnostusta ottaa Elinan saappaat? No ois, mutta ehkä, ehkä pari vuoden päästä sitten aika sitten. Mä, ki mä ajattelin, että mä ajattelin, että mä, voin mennä ottaa sen. Mä voin mennä ottaa sen varapuheenjohtajan. Mutta ei, e ehkäpä, tota, ehkäpä, tässä tilanteessa niin on tämän, tämän kansanedustajujen ja, ja, pari pientä lasta tuossa ja muuta, niin on, on vähän muutakin hommaa. Mutta siis ajatuksen tasolla totta kai kiinnostaisi, koska mm. on tämmöinen... Uh, niinkö, salainen intohimo on tämmöinen prosessi ja organisaatio, kehittämisjuttu ja mä luulen, että se saattaisi niinkö jotenkin niinkö natsata siihen, mutta mä uskon, että meillä nyt kun Elina ei lähde, mm. ja, ja mä oon, mä oon pikkusen skeptinen, että et jatkaako muutkaan. Mm -hmm. et, tuota, Anna-Kaisa Tampereelta, hän on ministerisalkku. Häkkäsellä on ministerisalkku mm -hmm. ja hän on nyt onko kolmatta kautta siinä vp niin, niin tavallaan niinko, musta näyttää siltä, et, tota, et, tai no, mä vahvasti sitä, että onko niinku kellään heistä niin paljon intoa jäädä siihen varapuheenjohtajuuteen, varsinkaan kun he ei niinku, syystä edes tarvitse sitä postia, vaan, mm, niin vaan he, he, voi, he, voi, niinku, he on niinku instituutiota jo itsessään, he voi te te tehdä hyvää poliittisen uran Ville Valkonen olisi aivan mainio kaveri mm. sinne. Että, mm. tuota, Ville on hyvä. Tuip. se olisi tuota, kaveri, että pistäisi Ville. Hakemus vetää, mutta siis Elina, niin lähteekö hän nyt ottaa tota, Virkkusen komissaaripaikan? Niin, on se, se on mahdollista mahdollista ihan tietysti. Ihan hyvä komissaari niin. Elinasta kyllä. Oh no ellei, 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 Orpo tee kataisia ja hyppää tuota kesken kauden pääministeripalveluita. Se, se on tavallaan vasten ainakin, mä oon pitänyt sitä sellainen kuin vähän pehmona, ja onhan se vähän pehmo, mutta onhan tämä on järkyttävän onnistuminen kaikilla tasolla, oh. mikä on tästä viimeisenä. Niin siis kun... Tästä on tullut johtopäätös Imago on ehkä pehmo vähän, mutta sitten näköjään selvästi äh, kohonisia riittää siellä taustalla. Mm. Tai ainakin tähän mennessä mehän ei tiedetä. Katsotaan nyt, että tässä on kuitenkin kaksi kuukautta tätä lakko kevättä jäljellä. Jos, mm. jos ajatellaan, että kesäkuussa tulisi voimaan nämä lait poliittisten lakkojen rajoittamisesta, niin sinne saakka pitää kestää, Hei, no näitä heina, niin kuin miljarditappioita, jotka... Heinäkuun joku... ensimmäinen on niin trackilla se, mikä on, niin, okay, niin no, on se... Niin, okei, no on kolme kuukautta itse asiassa siihen, että on se aika pitkä aika katsoa sitä BKTn syöksymistä jatkuvasti alaspäin. Ja <laughs> niin. heikkeneviä talousennusteita ja irtisanomisia ja kaikkea sitä. No kyllä. Ja AY-liike huutaa siinä vieressä, että katsokaa, mitä saatte aikaan. Niin, kun no. ette, ette tule niin. neuvottelupöytään, niin. eli perumaan niin kuin nämä jumalaten niin kompromissien, näin, kompromissien näin. kompromissit, mu eli Mutta se jäi ehkä sanomatta että tuossa ay kornerissa vielä otetaan sinne, että musta tuntuu, että se sentimentti on muuttumassa aika laajasti ay vastaan, siis semmoisiltakin tahoilta, jotka tyypillisesti on ehkä asemannut itsensä sinne. Esimerkiksi Vesa Vihriälä, joka on siis taloustieteilijä, yksi arvostetuimmista varmastikin Suomessa, niin hän selvästi alkoi vastustaa, vastusti Twitterissä, twiittasi tämmöisen twiitin, missä vastustaa poliittista lakkoilua, joka sinänsä kannattaa AY-liikkeen kaikenlaisia oikeuksia ja muuta, ja hän on niin kuin tunnettu keskusta eli tavallaan oppositiossa mutta silti otti tämän position. Mm. Että siellä niinku, yksi jos toinenkin tuntuu asettuvan näitä poliittista... Niin, poli koska poli keskusta lukun. palaa vähän semmoiselle Sipilämäiselle niinku, järkioikeistolinjalle, eli tavallaan tämän niinku, vasemmiston hetken niin. jälkeen. Että siis kyllä kun niinku, AY-liikkeen ytimessäkin olevien ihmisten, ihan tavallisten kansalaistenkin oikeuden taju mm. sanoo, että tämä ei ole oikein, että tällä porukalla on tällainen oikeus, että ne voi panna koko maan kiinni, mm. jos heidän vaatimuksinsa ei on. suostuta. Siis meillä on ollut ikinä tätä niinku, ekonomistimafiaa, kuinka niinku, vasemmisto ekonomiston tavallaan päättänyt suomen tuota, vasemmistolaisen tuota, ilmapiirin niin vuosia mm. eli tavallaan kun siellä on aina niin kuin sanottu tätä, että niin leikkauksista ei saa puhua muuta, ja tavallaan säästöt on aina veronkorotuksia. Ja tavallaan tätä niin kuin linjaa on niin kuin vyörytetty, ja kukaan ei ole yksikään, edes niin vihreällä tasoiset tyypit, ei ole niin livennyt tästä linjasta puhutta Vaikka jostain korkmaneista, jotka on niin kuin täysin niin kuin laita vasemmistolaisia nykyään. Niin. Niin, niin tavallaan totakin ei ehkä nyt tämän keskustelun aihe, mutta tavallaan tämä... Niin, ekonomistien niin vasemmistohegemonia kuplan niin kuin, tota, osittainen purkautuminen on vielä tapahtumatta. No sitten niin, siellä on sellaisia tota, raikkaita poikkeuksia niin vireen ja, ja Ketäs muita siellä? Että... No niin, saa just niinku miettiä, että kun <coughs> niin, ei, kyllä ne siellä... Niinku... Niin. niin kuin... Mutta sä oot sitten niinku täysin tavallaan, että et sut sitten haukutaan heti niinku tavallaan hegemonia haukkuu sut maanrakoon ja fasistia, persuja nee, mitä Joku niin, kangasharju niin pikkasen niin, saa, niin Haluan sanoa vielä semmosen asian, että et, tämä, että kaikki nämä tapahtumat, mitä tässä nyt on tapahtunut viime aikoina, niin on vaan osoitus siitä, että kuinka vahva se sosiaalisti hegemonia Suomessa on ollut. Hmm. Ei, ei, pelkästään tämä niinku, ekonomistien niinku, vasemmiston mutta se, että et kattokaa täysistuntoja. Et meillä on kourallinen puolueita, joiden ainoa tehtävä on viimeisten kuukausien aikana ollut laulaa sitä ammattiyhdistysliikkeen propagandaa tuutista tullutta kamaa täysistunnossa, siis eduskunnan täysistunnossa. Millä muulla kansalaisjärjestöllä tai kansalaisjärjestöllä on ollut tämmöinen asema suomalaisessa politiikassa, että heillä on monta puoluetta tekemä, tekemässä tekemässä työtä meidän niin demokratian pyhimmässä, eli, eli, eduskunnassa ja sen täysistunnoissa. Ei millään muulla järjestöllä, kansalaisjärjestöllä on tämmöistä loppausvoimaa, että he pystyvät ostamaan kokonaisia puolueita, jotka sitten laulaa auliisti au sitä samaa laulua ja puolustaa ammattiyhdistysliikettä jokaisessa puheenvuorossaan heidät niin nimeltä mainitsemalla. Että eihän kokoomuslaiset puhu siitä, että mitä EK on sanonut ja mitä EK on mieltä ja mitä EK on eteen täytyisi täysistunnoissa tehdä ja lainsäädäntötyössä tehdä. Mä tämä on siis te... mieli. Mulla, mulla on olemassa tähän teoriaa, eli tämä menee siis sillä tavalla yhteiskunnassa, että vasemmistolaiset ihmiset ei pääsääntöisesti koskaan menesty liiketaloudessa ja talouselämässä. He, hei perusta yrityksiä, jotka tuottaa työpaikkoja ja lisäarvoa ja kaikkea tätä. Sen tekee oikeistolaiset tyypit. Ne hallitsee sitä kenttää. Ja näin ollen sitten vasemmistolaiset miehittää kaiken muun yhteiskunnallisen vallan, jota siis on journalismissa, yliopistolla, järjestökentällä ja sitten tietysti vasemmistopuolueessa. Ja he miehittävät, ja plus AY-liike tietenkin vielä ihan, omana, kokonaisuutenaan. kokonaisuutena. He miehittää kaiken sen, ja tällä vallankäyttöosaamisellaan osaamisellaan sitten imee tavallaan sieltä oikeiston tuottamasta, tuottamasta lisäarvosta itselleen kohtuullisen paljon aina kaikenlaista no. hyvää. Tämä on se yhteiskunnallinen tasapaino, jossa se menee, että he, he käyttää sitä osaamista, joka heillä on, ja oikeasti käyttää tätä toisenlaista osaamista. Ja nyt sitten tämä, vasemmista Hegemonia se kuuluu ja näkyy, koska he on miehittänyt nämä yhteiskunnallisesti merkittävät. Positiot, joita kuunnellaan yhteiskunnassa, mutta sitten siellä liike-elämässä ja talouspuolella siellä hallitsee se oikeisto, ja ne on paljon näkymättömämpiä mm. hahmoja, mutta itse asiassa ihan me merkittäviä tekijöitä koko No, mutta on siis toikin EK niin tavallaan vähän sama kuin vuorineuvos. Sehän ei ole mikään työmarkkinaosapuoli, se on niin kuin, heikko ajatuspaja nykyään jotenkin, että ajatellaan, että se on niin kuin, joku vuorineuvoston kansa, mm. kansoittama tota, ihmeellinen tota, mafiajärjestö, ei, joka he... vetelee hallituksen noiden niin paskan marjat, mm. että siis Suomi on enemmän yritysten maa, joka niin tässä niin kuin, paskotaan kaikkia heidän yli tässä, niinku tuota, näissä YL-uudistuksissa, tässä niinku mm. lakko-oikeuksissa, tuota, työehtosopimisessa, ää, kaikessa niin kuin, mahdollisessa. Ja sitten ei ole, ei ole niin kuin, edes tätä... Ää, Tuota, paikkaa sitten neuvottelupöydässä, koska se tavallaan on annettu AY-liikkeelle ja mm. joustotettu pois. Ja nyt kun harjutaisiin vähän antaa sille tätä porukalle niin kuin valtaa, niin sitten niin paskataan koko maan. Niin, niin ja, tuota, ja tässä. Tässähän ei anneta, kysehän ei ole siitä, että tässä annettaisiin Suomen yrittäjille tai EK:lle tai, tai millekään tämmöiselle toimijalle näillä lakiuudistuksilla valtaa, vaan tässä siirretään työmarkkinajärjestö ja erityisesti ammattiyhdistysliikkeeltä valtaa työntekijöille. Samoja oikeuksia, mitä siellä on ollut. Tämä on taas osoitus siitä, että miten tämä Hakaniemen propagandapaja on hallinnut koko tätä mediakenttää tällä omalla tuuttaamisellaan, kun sitä tulee tuhannella eri kärjellä sinne, mutta nimenomaan Työntekijäthän on, työn, siis ammattiyhdistysliike nimenomaan sitoo työntekijöiden käsiä ja niitä mahdollisuuksia että työpaikoilla, työyhteisöissä voitaisiin työnantajien edustajien ja työntekijöiden edustajien kesken vapaasti sopia. Vaan hän haluaa aina sinne oman esiliinan ja sitten sieltä liiton niin hmm. toimistolta pomot antaa käskyt, että miten täällä asioita järjestellä. Näitä tarinoita tulee koko ajan mulle, vaikka eräs logistiikkayritys kertoi, että heillä haluttiin tehdä paikallisesti sopia ajojärjestelystä, koska työ oli pikkusen mm. epäsäännöllistä. Kaikki työntekijät oli siihen tyytyväisiä, ja yritys lupasi maksaa pikkusen enemmän palkkaa siitä hyvästä, että työntekijät joustaa. Kaikki oli tyytyväisiä, kunnes äh, tuota, liiton... Äh, äh, tuota, jäsen keksiä, että, että, että mitähän liitto on tästä mieltä. Asia tarkastettiin, ja liitosta oltiin sitä mieltä, että tämmöistä paikallista sopimista ei missään tapauksessa hyväksytä, ja palattiin siihen järjestelyyn, johon kaikki oli tyytymättömiä. Mm. Aivan mielipuolista. Ei, ei tämä vallankäyttö, kun sanotaan, että jotenkin että työntekijäpuoli on tässä niinku kaikessa uhria, ja työnantajat on sitten niinku niskan päällä, niin se ei pieni niinku ollenkaan paikkansa. Ei työnantajilla ole mitään vipuvartta näissä neuvotteluissa. Ei he voi laittaa Suomeen kiinni. Työsulut on aivan niin hirvittävä riski yrityksille ja maksaa helvetin paljon. Aivan niin kuin, aivan niin, niin kuin eri On staareissa. siinä on siinä, tietysti, mutta on siinä tällaisia, tällaisia tietenkin mahdollisuuksia, että meillä on jossakin ää, kaukana pääkaupunkiseudulta yksi yritys, jonka varassa käytännössä koko pikkukylä tai pikkukaupunki pyörii ja sieltä sitten sä et niinku työntekijänä pysty varsinaisesti kilpailuttamaan työpaikkoja muuta, kuin muuttamalla sitten pois sieltä paikkakunnalta. No sä voit muuttaa sieltä pois. Niin sä voit, sen, sen, sen voi tehdä, mutta että nämä neuvottelun mahdollisuudet tämmöisessä tilanteessa on merkittävästi huonommat työntekijäpuolella kuin ne on siinä tilanteessa, että sä oot et asiantuntija, joka no, voit kilpailuttaa no, itsellesi. Joo joo, no totta niin, kai jos verrataan erilaisia työntekijöitä, mutta ei myöskään pikkupaikkakunnalla toimivat niin työnantaja voi kohdella työntekijöitä ihan miten sattuu, koska ei suurimmasta osasta sen kun kunnan työntekijöistä ole paikkaamaan sitä vajeetta, mikä tapahtuu, jos alkaa potkia liikaa hiekkaa ää, työntekijöiden kengille. Jos sun työilmapiiri menee paskaksi, niin porukka lähtee, ne palaa loppuun, ne menee ansiosidonnaisille tai, tai tuota, Äh, tuota, sairauslomalle tai jotakin muuta. Et ei, ei tänä päivänä, eri asia oli joskus silloin niin 1800-luvun tai hiilikaivoksissa tai, niin hi, tai 1900-luvun alussa, kun teollistuttiin eikä ollut käytännössä mm. ja yhtään, ei ollut niin mitään välttämättä niin riskiä tämmöisessä työvoiman hyväksikäytössä. Nykyään on aivan eri asia ihan niin kuin ihan level Tuota, työpaikkoihinkin, niin tarvitaan jo todennäköisesti jotakin niin, koulutusta tota, varsinkin työvoimapulan, mm, tuota, niin. tuota, ja sit tässähän Samilla on hyvä paikka, kun hän on kertonut näitä neuvotteluosaamisen kirjoja, niin <laughs> sitten <laughs> nyt sitten kaikki työntekijät lukemaan näitä mm. neuvotteluosaamisen kirjoja ja sillä tavalla kyykyttämään työnantajaa Ajattelen neuvotteluissa. Niin, no kyllä, näinhän niin. se menee, ja sitten kyllähän kollektiiviskin neuvottelussa pitäisi osata neuvotella, mutta tavallaan tämä korporatistinen niin AY-tapa on sillä, että niin voimalla pakotetaan aina niin kuin pistään kyykkyyn systeemiin ja sitten saadaan niinku jotain prosenttikorotuksia, tai joustoja, jotka sopivat niinku vaan järjestäytyneille tahoille, ja sitten ei-järjestyneet tahot sitä vuoden kautta eivät nimenomaan saa käyttää näitä joustoja. Mm. Et se on niinku mm. ainoa neuvottelupositio, tämmöinen niinku tosi on mafiamainen valta, sanoisin, käyttäisikö tämmöistä termiä, <summanen> eli, eli to, niinku omalle porukalle <summanen> tätä edut, ja sitten se, joka jää ulkopuolelle, ne poistetaan ne edut. Kyllä, ja, niin. ja sitten on oltava vielä niinku tämmöinen poliittisen mahdollisuus, että tavallaan niinku kaikki niinku mahdolliset niinku Karkean vallan jyräyksen keinot, ja niin kuin mitään hienovarasta ei ole. Ja nyt jos tätä vähän muutetaan, niin hommaa, niin kuin ihan sillä ei me osata muuta kuin vallalla neuvotella. Joo, niin. Joo. Niin, tässä niin, on tässä mitä Tässä mitä siis tietysti kun vanilja on tämä luonnon mukaan, siis oikeasti luonnossa kasvava kasvi, joo. josta tulee hyvä maku. Ja vaniliini on vaniljaa muistuttava synteettinen valmiste. Mm. Ei ihan niin vanilja, <coughs> mutta melkein niin kuin vanilja. Tässä on, niinku, on mafia ja mafia mafialiini. <coughs> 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 Se muistuttaa läheisesti, mutta ei ole ihan tarvetta. Joo, mutta siis yleensä on sopimusrikos, joka meni niin vahingossa meni läpi laista, ja nyt sit, kun meillä on perustuslakituomioistuinta, niin sitä ei saa ikinä poistaa. Se on kautta, tämä on niin käsittämättä paskaa, ja nyt joo. sitä yritetään vähän niin kuin viedä kohti niin oikeaa sopimusvapausta, niin tota, kukaan ei niin kyllä alasta sitä, että tämä olisi hyvä asia. Mutta sa- Samipa sen tässä niinku kuvasi, ja, ja tästähän, nimenomaan tästä vallankäytöstä on, on kyse, mm. että ammattiyhdistysliikkeen bossit saa piettyä sen, sen, kuristusotteen työn, äh, tuota, tekijöistä ja työnantajista. Ja, ja hallituksesta ja, ja, ja eduskunnasta ja, ja, koko yhteiskunnasta ja mediasta. Ja tätä suojelee just tämä yleissitovuus ja tämä, että tuota, on pakotettu neuvottelemaan äh, liittojen johdolla. Ja, ja ta, Tätä kuin pikkusen, ja kanssa. Niin, ja, niin. Ja ei toto, kun nimenomaan, niin. siis tämä on se pointti, että, että kaikki tapahtuu ammattiyhdistysliikkeen valvonnassa, ja jos tätä pikkusenkin kevennetään, ja tästähän on, on siis mm. kyse, että mm. tätä nyt pikkusen, nimenomaan pikkusen kevennetään tätä, tätä tota, sääntelyä, ja annetaan pikkusen enemmän ammattiyhdistysliikkeelle kuulunutta valtaa työntekijöille ja työyhteisölle. Ja, ja ei järjestyneille mm. työntekijöille. <tos> niin. <tos> niin. <tos> niin. Ja tämä retoriikkahan siis on, tai tämän, tämän siis tämä väite, on ammattiyhdistysliikkeen ja niiden bulvaanien suunnalta se, että jos paikallinen sopiminen yhtään vapautuu, niin miten ne työntekijät sitten voi yhtään mistään neuvotella, kun ei ne osaa? Ja siis tämä niin implikaatio on se, että tavallinen työntekijä ja työyhteisöt on niin tyhmiä, niin saatana aivottomia, että ne ei millään tavalla pysty sopimaan työantajan kanssa millään porukalla, mm. ellei siellä ole ammattiyhdistysliikkeen esiliinaa mm. tekemässä sitä työtä Mutta puolusten. tässähän siis, siis Ruotsissa ei ole yleissitovuutta, Tanskassa ei ole yleissitovuutta, niin, siis yleensä, Saksassa ei maailmassa ei ole yleissitovuutta. Niin, niin, se on se koska, se koska se oli se vahinko, <coughs> niin. laki, joka meni läpi, jos tuli maan tapa. Joo, näin se. <coughs> tässähän vasemmisto on erittäin hyvä tässä siis propagandassaan sillä tavalla, että se saa, omat kannattajansa uskomaan, että heille itselleen haitalliset asiat onkin heidän oma etunsa. Kyllä, Esimerkiksi kyllä. veroprosentti. Et mitä enemmän annat sun omista veroista, tai siis palkasta tänne meille, meidän hallintaan, hmm. niin se on sulle itsellesi sitä parempi. Kyllä. Ja, ja tämän, usk tämän he uskovat, on siis iloinen veronmaksaja. Kyllä. Ja joo, tämä joo, on tässä on sama hii. asia kysymyksessä. Ja, ja tähän käy, siis tämän, kun tämän AY-perinteen tämän AY ja tämän niin jäykän sopimiskulttuurin perinnön on niin pitkä, niin tässä siis on käynyt vähän samalla tavalla kuin Neuvostoliitossa aikaa. Et ensin niinku Bolshevikit sai aivopestyä tai, tai niinku vakuutettua osan maatilallisesta Uh, eli kulakeista, talonpojista siihen, että tämä yhteisjärjestely on niinkö, parempi. No sitten kun kaikki ei ruvennut siihen, niin piti pistää vähän puna-terroria kehiin, niin alkoi sitten niinkö, osa porukasta uskoa. Ja sitten kun terrorilla oli saatu kollektivisoitua maatalous, ja tietenkin tuli nälähätään ja, ja hankalimmat kuoli siinä poiskin niinkö, mennessä ja muuta, niin kohta muutaman vuosikymmenen päästä ei niin maataloudessa osattu edes ajatella, että minkälaista se yksityinen maaomistus oli, koska se, se järjestelmä oli toiminut sillä niin kollektivisoinnin kautta ja mm. niissä tuota, niin pitkään, että ei ihmiset niin kuin, osannut edes ajatella mitään muuta järjestelmää, ja siellä pitkään ajateltiin, että tämä on vitsi se paras järjestelmä tässä maailmassa, vaikka me kuollaan täällä nälkäen, mm -hmm. ja meillä on niin kuin, puutetta kaikesta, niin tämä on se paras, tämä sosialistinen järjestelmä, ja, ja no, meillä on Suomessa, niin ajatellaan tästä meidän työmarkkinamallista ihan samalla tavalla, ja meidän verotuksesta, mm -hmm. ja monesta muusta asiasta, että ihmiset, jotka ei ole ikinä käynyt ulkomailla, kertoo täällä, että kuinka helvetin hyvä systeemi mm -hmm. meillä tässä, on. tässähän on siis, että nämä tämmöiset suoranaiset ihmisoikeusrikkomukset, niin kun se, että palkasta otetaan melkein 60 pinnaa joltain ihmiseltä pois poliitikkojen hallintaan, niin tämä maalataan semmoisella hienolla sanalla, kuten hyvinvointivaltio. Mm. Ja sitten, kun se on hämätty sinne hyvinvointivaltion Plus siitä taakse, ei ikinä puhuta mediassa, että meillä on 59,4, ei niin EUn korkein rajaveron asti. Niin, niin, niin. Hesarissa, mä haastan Hesarin, mainitsen sen yhden kerran historiansa aikana. Niin. Niin, mutta kun hyvinvointivaltio edellyttää sitä, niin turha siinä nyt yhtään vastaan. Mutta voisi joskus, niin kuin mun mieliksi, yhdessä kolmen sivulaisessa mainitussa. Mulle tuli mut mieleen, mä hain passia vähän aikaa sitten, ja siis täytin passihakemuksen, kävin ottaa digitaalisen kuvan itsestäni, eli kaikki hoituu tosi hienosti, mutta mun täytyy mennä käymään poliisilaitoksella, siksi täytyy antaa sormenjälki ja allekirjoitus, tunnistus siellä. Niin ensimmäinen vapaa-aika, siis tein sen joskus kolme viikkoa sitten, niin ensimmäinen vapaa-aika oli kesäku, kesäkuun puolella. Kyllä. Eli siis noin neljän kuukauden kuluttua siitä, kun mä sen passihakemuksen digitaalisesti sisään. Et miettikää, jos meillä ei olisi näitä mielettömiä veroasteita ja kaikkein korkeinta ja, ja mahtavinta hyvinvointivaltiota, niin miten pitkälle se olisikaan venynyt Kyllä. tämä valtiomuotoilun <laughs> palvelu? 2035. Taita, aivan, taita, niin. Ei no, näin Kyllä. se on. Että me, meillä on niinkö riistoverot, valtavan kokoinen julkinen sektori ja ihmiset vielä niin uskoo, että meidän järjestelmä on maailman paras. Parlamentaarinen diktatuuri. Niin, maailman, maailman paras, <laughs> mutta sitten kuitenkin kaikki on saatana rempallaan. Päiväkodit on rempallaan, koulut on rempallaan, sote on rempallaan. Kaikki on päin perso. Puolitoista kuitenkin. vuoden hammaslääkärin niin, ja muuta. Niin. niin, siis kun on sanottu, että siis edustuksellinen demokratia on niin kuin enemmistön tyrannia, hän se on, eli tavallaan nyt hallitus noudattaa hallitusohjelmaa, jolla on enemmistön tota, tuki, niin, niin tällä vähemmistölle se saattaa tuntua niinku enemmistön tyrannialta, mutta meillä on sitten tämmöinen niinku syntynyt tämmöinen niinku vähemmistön ulkoparlamentaarinen tyrannia, jolla sä voit sitten niinku Jumalalta niinku kaiken tämän niinku ylipaskoa, koska mm. ihan vaan maan tapa. Näin se on. Yeah. Mun on, mun mm. on niinku pakko sanoa, mä en kellekään tietenkään niinku toivo työttömyyttä, enkä potkuja, enkä yhtään mitään, mutta on niinku pakko sanoa, että jos näiden poliittisten lakkojen seurauksena joltakulta menee työpaikka niin mä toivon, että se ei osu niihin ahkeriin, jotka kävi duunissa, vaan niihin, jotka meni poliittisella. Tämä meidän, tämä meidän ay mun laskujen mukaan kesti tunnin pie, pois pie, lukien tämä pieni harhapolku. Hyvin palattiin siihen. No, mutta oli, oli patoutunutta tarvetta no, selkeästi. Kyllä. No, niin, hei kiitos tästä. Hei, loistavaa tsemppiä. No niin, porista. Jos tarvitset autoa, mutta et halua omistaa autoa, oikea vastaus on oma goal. Jokainen oma Go-kaupunki on jaettu niin sanottuihin kotialueisiin, jotka ovat noin kaupungin osan kokoisia. Auto otetaan käyttöön auton kotialueelta oma Go-sovelluksella ja palautetaan ajon jälkeen minne tahansa auton kotialueella. Oma Go'n käyttömaksut sisältävät aina kaikki autoilun kustannukset, myös polttoaineet sekä pysäköinnin kaupungin parhailla paikoilla. Itselle kannattavin sopimus määräytyy käyttötarpeen mukaan. Katso tarkat hinnat ja esimerkiksi kaikki omago-kaupungit osoitteesta omago.fi. Kun nyt lataat omago-sovelluksen ja rekisteröidyt käyttäjäksi koodilla puopolo, saat omago-tilillesi 20 euroa bonusrahaa. Suora linkki omago.fi tämän videon kuvauskentässä.